WrestleManiaan on nyt noin kuukausi. Se tarkoittaa sitä, että kortti alkaa vähitellen hahmottua ja feudit löytää lopulliset suuntansa. Mutta samalla vastaan tulee yksi hyvin yksinkertainen ongelma. Tilastollisesti WrestleManiaan mahtuu tällä hetkellä noin 14 ottelua, 7 kummallekin illalle. Ja se tarkoittaa väistämättä sitä, että kaikki eivät mahdu mukaan. Jotkut feudit jäävät kesken, jotkut ottelut siirtyvät televisioon ennen tai jälkeen Manian ja jotkut isotkin tähdet jäävät kokonaan WrestleManian ulkopuolelle. Tässä videossa käyn läpi oman veikkaukseni tämän hetken WrestleMania-kortista. Aloitetaan 5 ottelusta, jotka tässä kohtaa ovat käytännössä varmoja. Itse uskon, että vain loukkaantumiset voivat enää muuttaa näitä otteluita, joten niitä ei tarvitse purkaa kovin syvälle. Cody Rhodes vastaan Randy Orton on omalla kortillani ensimmäisen illan pääottelu. Ja CM Punk vastaan Roman Reigns on toisen illan pääottelu. Seuraavat varmat ottelut ovat naisten mestaruusottelut. Jade Cargill vastaan Rhea Ripley sijoittuisi ensimmäiseen iltaan ja Stephanie Wacker vastaan Liv Morgan toiseen iltaan. Valitettavasti en usko tänä vuonna, että naisten ottelu päättäisi kumpaakaan iltaa, vaikka naiset ovat olleet WWEn laadullinen kulmakivi koko vuoden ajan. Ja viimeisenä varmana Brock Lesnar vastaan Oba Femi. Sijoitan sen tässä ensimmäiseen iltaan. Siinä on jo 5 ottelua, eli näiden jälkeen tilaa on enää 9. Seuraavana lähes varmana otteluna pidän Tag Team-mestaruusottelua, jossa mestareina ovat Usos ja heitä vastaan asettuu Vision, tai mitä Visionista nyt enää on jäljellä. Sanotaan Jey Usosta mitä tahansa, hän on edelleen yksi WWEn suosituimmista tähdistä, ja WWE haluaa aivan varmasti Las Vegasin kunnon Yeet-bileet. Tämä on juuri sellainen ottelu, joka sopii täydellisesti avaamaan kumman tahansa WrestleManian illan. Iso yleisöreaktio, tutut nimet ja paljon energiaa. Laitan tämän toisen illan avausotteluksi. Ensimmäisen illan avausotteluksi nostaisin naisten Tag Team-ottelun. Uskon vahvasti, että tästä tulee monen joukkueen ottelu. Onko se TLC, tavallinen tikapuottelu, Gauntlet vai Fatal 4-Way? Sitä on vielä vaikea sanoa, mutta lähes varmaa on, että WWE haluaa tähän saada mahdollisimman monta joukkuetta mukaan. Todennäköisesti jopa 6. Tämä on myös se ottelu, johon moni nimi päätyy vain siksi, että yksittäisiä polkuja ei enää riitä kaikille. Ottelu tuntuisi paljon suuremmalta, jos Rhea Ripley ja Io Sky olisivat mukana. He toisivat siihen todellisen big match-fiiliksen, joka siitä ehkä tällä hetkellä vähän puuttuu. Olisi suorastaan kriminaalista jättää Drew McIntyre WrestleManian ulkopuolelle, kun ottaa huomioon, miten iso rooli hänellä on ollut koko vuoden ajan SmackDownissa. On mahdollista, että Highlander-elokuvan kuvausaikataulu estää McIntyrea pääsemästä WrestleManian, mutta jos näin ei ole, uskon, että tulemme näkemään McIntyren Jacob Fatua vastaan jonkinlaisessa Street Fight-ottelussa. McIntyrella on ottelu Fatua vastaan jo tänään SmackDownissa, mutta on vaikea nähdä, että tuo feudi ratkeaisi yhdessä ottelussa satunnaisessa SmackDown-jaksossa. On myös mahdollista, että Fatun sijasta vastassa onkin Nick Aldis, joka olisi tarinallisesti jopa loogisempi vaihtoehto. Nick Aldis on otellut viimeisimmän ottelunsa 2,5 vuotta sitten, eikä ole virallisesti lopettanut tai eläköitynyt. Seuraavaksi naisten Intercontinental-mestaruusottelu. Tällä hetkellä uskon, että tämä tulee olemaan Becky Lynchin ja AJ Leen uusinta ottelu. On toki mahdollista, että mukaan lisätään vielä muitakin nimiä, kuten Maxine Dupri tai Natty. Mutta veikkaukseni on, että WWE pitää tämän yksinkertaisena 1 vastaan 1, Becky vastaan AJ. Sitten Seth Rollins. Uskon tällä hetkellä aika vahvasti, että Bron Breakker ehtii palata tyräleikkauksestaan ajoissa ja että WrestleManiassa näemme Seth Rollins vastaan Bron Breakker. Breakker kävi leikkauksessa helmikuun alussa ja toipumisaika tällaisesta leikkauksesta on yleensä noin 2-3 kuukautta, joten hyvin tiukille menee. Tarina tähän otteluun on siis käytännössä olemassa, joten tämä tuntuisi hyvin loogiselta lisältä korttiin, jos vain molemmat ottelijat ovat kunnossa. Ja tässä kohtaa otteluita onkin jo 10 enää, eli tilaa on enää vain 4. Seuraavana kortille nostaisin US-mestaruusottelun. Tässä kohtaa en usko 1 vastaan 1 otteluun, vaan enemmän Triple Threat-otteluun tai Fatal 4-Wayhin. US-mestarina on tällä hetkellä Carmelo Hayes ja kaikkein loogisimmat vastustajat hänelle WrestleManian olisivat Ilja Dragunov, Trick Williams ja Sami Zayn. Se olisi myös järkevä tapa saada useampi iso nimi kortille yhdellä ottelulla ja se myös nivoisi 2 käytännössä käynnissä olevaa tarinaa samaan otteluun. Intercontinental-mestari on Penta ja hänen ympärillään on tällä hetkellä 2 mahdollista suuntaa, joista uskon enemmän ensimmäiseen. Ja se ensimmäinen vaihtoehto on, että Penta puolustaa mestaruutta monen miehen ottelussa aivan kuten US-mestaruuden kohdalla. Vastustajina voisivat olla esimerkiksi Javon Evans,
Mahdollisesti molemmat El Grande Americanot tai vain toinen, ja mahdollisesti myös Dragon Lee, kun ottaa huomioon, miten loistavia otteluita Dragon Lee on laittanut kasaan viime viikkoina. Tuollaisilla nimillä ottelu olisi lähes varmasti showstealeri. Vielä kuukausi sitten olisin lukinut WrestleManian maski vastaan maskiottelun El Grande Americanojen välillä, mutta tuo ottelu kuuluisi kylläkin tapahtua Meksikossa ja AAA-promootiossa. Siellä se saisi ansaitsemansa vastaanoton VV:n puolella, kun tuo feud on menettämässä momentumiaan aika nopeasti. Toinen vaihtoehto tähän Intercontinental-otteluun on, että Judgment Dayn hajoaminen liitetään osaksi sitä. Mutta oma veikkaukseni on, että se saa oman ottelunsa Finn Balor vastaan Dominic Mysterio. Se myös ansaitsisi oman ottelunsa, koska siinä on oikea tarina, oikea historia ja oikeat panokset. Finn Balor vastaan Dominic Mysterio ei tuntuisi lainkaan turhalta ottelulta WrestleManiaan. Ottelusta voisi vielä tehdä jopa handicap-ottelun, jossa Balor kohtaa sekä Dominic Mysterion että J.D. McDonaghin. Ja sitten viimeiseen paikkaan. Kortilla on jo 13 ottelua, tilaa jää enää yhdelle. Vaikka rakentumassa olevia feudeja on useita ja isoja nimiä puuttuu edelleen kortilta. Ja tässä kohtaa uskon, että WWE käyttää tuon viimeisen paikan klassiseen niin sanottuun celebrity matchiin. Oma veikkaukseni on tag team-ottelu, jossa toisella puolella ovat Miz ja Kit Wilson, ja heitä vastaan asettuu Danhausen sekä Jelly Roll. Tosin myönnän, että vielä hauskempi vaihtoehto olisi Jelly Roll yhdessä Royce Keisen kanssa, pelkästään siksi, että saisimme tiiminimen Rolls Royce. Mutta luulen siis, että WWE haluaa ratsastaa Danhausenin suosiolla WrestleManiaan ja antaa hänelle siellä iso rooli. Siinä olisi oma veikkaukseni tämän hetken WrestleMania-kortiksi, ja kuten huomaatte, useita isoja nimiä jäisi sen ulkopuolelle. Se kertoo paljon siitä, miten täynnä tämä kortti alkaa jo olla.